Moi, tuu mun kanssa pakkaamaan pari pakettia. Sain nyt siis pitkästä aikaa, miksi sä tärisee? Sain pitkästä aikaa nettikauppa-tilauksen ja tilattiin tosi paljon postikortteja. Eli näitä revontulikortteja tuli 10 ja sitten tämmöisiä puutalokortteja, missä on tommoset lumipuput, niin niitä tuli kanssa 10. Sitten tuli vähän tarroja. Ei sentään näitä kaikkia. Me etsiä täältä saimaannorppatarra, koska niitä tuli 3 kappaletta. Jee. Nämä on tämmöisiä ihanan kimaltavia. Holograafinen efekti tässä, niin näkyy hyvin toi pinta tossa. Se vinkkaa silmää. Sitten kirjoitan aina jokaiseen tilaukseen tämmöisen kiitoskortin ja laitan siihen sen tilaajan nimen. Tää on muuten ihan paras kynä, tämmönen brush sign pen. Löytyy suomalaisesta kirjakaupasta. Tässä on ihana, kun tää on tämmönen taipuisa tää kärki. Tadaa! Eka valmis. Toinen paketti tänään sitten lähtee vähän erikoisempaan juttuun. Eli on tämmönen eläinsuojeluyhdistys, Urjalan eläinsuojeluyhdistys, ja heillä on semmoinen huutokauppa, minkä avulla he kerää rahoja sen yhdistystoiminnan ylläpitoon. Joten ajattelin lähettää, tai minulta pyydettiin, että voisinko lahjoittaa jotain, niin lähetän tällaisen pienen kuassityön ja sitten vähän kortteja ja tarroja. Yritin valita vähän tämmöisiä eläinteemoja, niin ne ehkä iskee kohdeyleisöön. Jep. Iso kiitos kaikille, jotka tilaatte minulta. Jokainen tilaus on arvokas ja olen tosi iloinen joka ikisestä pienestäkin tilauksesta. Nähdään taas, moikka!